kyllähän Rovaniemellä on ihan selkeästi parasta tuo luonto ja varsinkin täällä on Carey Price ja sitten Juuse Saro siinä. Kaksi oli hyvää maalia mun mielestä. Kyllä mä oon ihan Montreal Canadiensin puolella. Aivan huikea syksy ollut tähän mennessä. Varmaan semmonen aika rauhallinen kaveri ja ei hirveästi äänessä, mutta välillä saattaa irrota jotain pientä juttuja. Jalkapallo on aika paljon tullut muutettua ja sillä lailla pomputeltua ympäristöä. Yleisesti ottaa huippupuolella leiri pari vuotta. Se oli kokemuksena mahtavaa, oli hienoja peleisiä. Kyllä varmaan selviytyä olisi semmoinen, mihin olisi sillä lailla järkeviä osaamista. Hirveästi en ole säädetty. No ajattomasti terveisiä faneille ja kirnuun kattelee pelejä. Yleisöä lisää. Onpa siistit takit, mistä tämmöisiä saa? Niitä on ihan tuolta fanipuolikaupasta.